Joo, eli täällä Amussa haastattelussa Leena Pöysti elokuvan Suomen hauskin mies pressinäytöksessä. Ja ihan alkuun kysyisin, että mitä kuuluu? Hyvä kuuluu, kiitos. Olen ylpeä elokuvasta. Okei. No kertoisitko hieman, kuka tämä sun roolihahmo tässä elokuvassa oikein on? Roolihahmoni on Helen Kalm, tämän vankileirin johtajan Hjalmar Kalmin vaimo. Oikeastaan ainoa nainen siellä no ei nyt koko saarella tietenkään, mutta aika yksinäinen. Joo. Yksinäinen vaimo, joka on menettänyt oman poikansa taisteluissa joitain kuukausia aikaisemmin. Joo. No, mikä sitten oli haastavinta tai kiinnostavinta tässä projektissa? Kiinnostavinta oli tuohon aikakauteen tutustuminen. Haastavinta saksankielisten kohtausten haltuunotto. Joo. Puhuitko saksaa yhtään ennen? Mä oon lukenut jo C-saksan koulussa ja ollut Berliinissä kuukauden verran vähän työhommissa, mutta se ei ole kauhean vahva ollut koskaan se saksa. Sellainen käyttökieli, mutta kyllä se sieltä sitten tuli. Joo. No, miten sitten kuvailisit työskentelyohjaaja Heikki Kujanpään kanssa? Heikki on tosi hieno ohjaaja. Taitava, tarkkanäköinen, lempeä, hyvä ohjaaja. Joo. No sitten seuraavaksi minulla olisi muutama sana-assosiaatio tai kysymys, joihin voit vastata lyhyesti vaikka parilla tai muutamalla sanalla. Oletko valmis? Joo. Lempiruoka. Avokaado kaikissa muodoissaan. No, lempijuoma. Vesi. Samaistuttava eläin. Varmaan koira. Kovat pakkaset. Tykkään. Sauna. Rentoutta. Mieluisa lomakohde. Kesämökki. Euroviisut. Lapsuudessa oli isompi juttu kuin... Joo, vapaa-aika. Henki ja elämä. Parasta juuri nyt. Työ. Ei kuitenkaan vapaa-aika. Lapset aina. Okei. Okay. No, mitä projekteja sulla on sitten tällä hetkellä käynnissä tai näköpiirissä, joista voi puhua? No, käynnissä on Espoon kaupunginteatterissa Ingmar Bergmanin elokuvaa. Tai ei perustuva, vaan samalla käsikirjoituksella periaatteessa Syyssonaatti. Joo. Näytelmä, jossa ollaan Satu Silvon ja Carl-Christian Rundman ja Ulla Raition kanssa. Pasi Lampalan ohjaus ja siitä olen myös erittäin ylpeä. Se on hieno reissu, kannattaa ehdottomasti sinne Espooseen tulla katsomaan se. Okay. Timantin kova teksti, hyvä ohjaus, upea visuaalinen ylöspäin. No, pitää ottaa selvä. No, sitten ihan loppuun kysyisin. Joo, sano. Keisari Aarnio TV-sarja, joka alkaa Nelosen Ruutu-kanavalla. Ja se tulee huhtikuussa. Tuleeko se ainoastaan Ruudusta? Ensin, joo, ja sitten jossain vaiheessa sitten myöhemmin. Joo. Ja muilta kanavilta, mutta... Tai siis Nelosen varmaankin. Mutta se on tulossa nyt huhtikuussa ja siinä siis kerrotaan Jari Aarnion tarinaa. Huumepoliisi. Hesarin toimittajien näkökulmasta. Se perustuu siihen Keisari Aarnion kirjaan. Joo. Mä oon siinä saari. Aha, okei. Hyvin erilainen rooli. Joo, kieltämättä. Vähän eri aikakautta muutenkin. Kyllä. Tai no, voishan se olla. 100 vuotta sinne tätä. Niin, kyllä. No, sitten jää loppuun kysyisin teemaa hyvin löyhästi sivut, että kuka sinusta on Suomen hauskin mies tai nainen? No, en osaa sanoa. En todellakaan osaa sanoa. No, se on aika kuumattu. Se olisi ollut monu. Okei. Kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitoksia. Ja onnea projektien pariin. Kiitoksia, samoin.